Tervetuloa takaisin Tiedemysteeri-videosarjaan. Tällä kertaa näytämme, kuinka voit rakentaa oman varjokuvaslaitteiston. Aiemmissa videoissa näytimme, miten voimme käänteisen matematiikan avulla piirtää poikkileikkauskuvan tuntemattomasta esineestä. Tällä kertaa näytämme, miten laitteisto rakennetaan, kalibroidaan ja otetaan käyttöön. Tähän projektiin tarvitset ison pahvilaatikon, viivottimen, maalarinteippiä, alustan, johon kiinnitetään esine, valonlähteen, leivinpaperia, pyörimisalustan, kynän, sakset, post-it-lappuja sekä mittanauhan. Ensin leikataan pahvilaatikkoon reikä, josta valo pääsee läpi. Sitten toiselle puolelle leikataan tarpeeksi iso reikä, joka peitetään leivinpaperilla. Huolehdi siitä, että laatikko on hyvin kiinnitetty eikä liiku mittauksen tai kalibroinnin aikana. Merkitään pyöräistysalustaan asteet 30 asteen välein. Tämän voi tehdä kellotaulun avulla ja tässä ne on merkitty vihreällä. Seuraavaksi laitetaan pyörähdysalusta laatikkoon. Seuraavaksi laitetaan valo sopivalle etäisyydelle vankokankaasta. Valon tulisi olla kohti suoralla janolla valkokankaaseen nähden ja kulkea pyörähdysalueen keskipisteen läpi. Mahdollisimman hyvän viipalekuvan aikaansaamiseksi meidän pitää kalibroida laitteista. Seuraavaksi keskitytään kohteen kiinnityspiikkiin. Valon lähteen tulee olla samassa linjassa pyörähdyskeskipisteen kanssa jokaisella pyörähdyskulmalla. Nyt varjo heiluu, eli meillä ei ole keskipiste valon lähteen kanssa suoralla linjalla. Siirretään keskelle. Ja nyt huomataan, että varjo ei enää juurikaan liiku. Merkitään pyörähdyskeskipisteen paikka varjopaperille. Voimme mitata varjon vasemman ja oikean reunan sijainnin kullekin pyörityskulmalle. Silloin voimme piirtää kuvan alueen, joka varmasti on kohteen ulkopuolella. Lopputulos on suunnilleen tällainen. Kuvan piirtämisen käymme läpi myöhemmin, mutta sitä ennen täytyy mittalaite kalibroida kohdetta varten. Kohde asetetaan niin, että kohteen mitattava osa on samalla korkeudella valolähteen kanssa. Kohde pitää keskittää myös sivusuunnassa, eli otetaan apupalkit, jotta nähdään, missä kohteen reunat ovat. Pyöritetään pyöritysalustaa 180 astetta. Ja nyt huomataan, että kohde ei ole keskellä, joten sitä pitää keskittää. Sama tehdään myös kohteen kapeammalla puolella.
olemme saaneet mittaustulokset, joten lähdemme piirtämään näistä kuvaa. Ensiksi kiinnitetään paperi niin, että se voi pyöriä tasaisesti ympäri. Ja tämän voi tehdä esimerkiksi nastan tai nuppineulan avulla. Käytetään kellotaulua merkitsemään 30 asteen kulmat. Merkitään kellotaulun mukaisesti kulmat meidän piirustuspaperilla. Seuraavaksi merkitään valonlähteen paikka kaavioon. Mittaustulos oli 91,5 senttimetriä, joten merkitsemme sen. Seuraavaksi merkitsemme mittaustuloksemme paperille. Ensimmäinen mittaus oli vasemmalle puolelle 85 mm ja oikealle puolelle 95 mm. Vedetään viiva mittauksesta valonlähteeseen. Ja jatketaan viivaa vielä paperin loppuun saakka. Toistetaan sama toisella mittauspisteellä. Merkittiin vielä kohti suoraan, että osataan kääntää tätä paperia oikean verran. Eli nyt käännämme paperia 30 asteen verran. Ja sitten piirrämme jälleen pisteet toista mittausta varten. Ja olemme valmiita. Tadaa! Mittaustulosten perusteella kohteen pitäisi olla tämän alueen sisäpuolella. Tarkistetaan tulos laittamalla mittauskohde paperin päälle. Kohteen muoto näkyy hyvin mittaustuloksista. Nyt tämä 3 videon sarja Varjokuva tiedemysteeristä on valmis.
Eka videolla katsottiin vähän, että mikä on se mysteeri. Kakkosvideolla katsottiin, miten pystyy piirtämään kuvan kohteen poikkileikkauksesta. Ja kolmosvideolla näytettiin, miten koko homma voi rakentaa ja tehdä. Tämä kuvantaminen on pikkusen samanlaista kuin sairaaloissa röntgentomografiassa, joskin se on vähän eri juttu, koska röntgensäteet pääsee menemään myös kohteen läpi, toisin kuin valonsäteet, joista me nähdään vaan varjo. Toivottavasti tykkäsit tästä mysteeristä. Lisää on tulossa. Niin ja muista, jos oot menossa lukioon, ota pitkä matikka. Se kannattaa.